No niin, se on Juha Kiinteistöavuksilta, morjesta. Tänään olisi agendana tehdä tämmöistä pientä videopätkää siitä, miten koostuu meidän päivät silloin, kun ei ole työmaita. Ja nyt se on ollut enemmän kuin tosiasia lähiaikoina. Ja tosiaan, tässä on aamupalat syöty ja nyt käyty salilla, että saadaan vähän ihmiseen eloa, kun ei pääse muualle kuluttaa. Ja seuraavana olisikin sitten tarkoitus lähteä jakamaan mainoksia. Eli se olisi niin kuin päivän agenda. Sitten käydä vähän varastoa järjestelee. Ehkä koittaa vähän tehdä semmoista pientä käsityötä siellä. Olisi tarkoitus koittaa tehdä tämmöisiä käsinpesualtaita laatoista ja katsoa mitä niistä tulee. Mutta mä koitan saada tästä jonkunnäköistä videoa, niin mä saan itselleni päivää kulumaan jotenkin. Plus tässä on testissä meidän uusi kuvauskalusto. Löytyy parempaa kameraa, löytyy mikki, joka tosin tällä hetkellä ei ole toiminnassa, koska unohdin ladata sen kyynän. Mutta ei mitään. Näillä mennään, katsotaan mitä mä saan päivässä aikaa. No niin, ja tervetuloa VoiceOverin pariin. Tästä lähdettiinkin kuntosalilta kohti mainosten jakoa. Tarkoitus oli tosiaan, ja tässä tippui kamera ja suunnattiinkin seuraavalle parkkialueelle vähän korjaamaan tilannetta. Mutta tosiaan mainosten jako reissulla oli tarkoitus kiertää niin pitkälle kuin tänään jakseli ajella jakamassa lähinnä postilaatikoihin etsimässä uusia ilmoitustauluja. Niitä todella vähän löytyy nykypäivänä. Saa korjata, jos on väärässä, mutta tuntuu, että ei oikein mistään enää löydy. En toki tiedä, että lukisiko niitä siellä kukaan, mutta viedään kaikkialle missä on. Ja ei siinä sen enempää. On pakko yrittää. Ja nyt voittekin sitten vähän matkaa katsella hienoa Kangasalan kylää. Ja tässä seuraavaksi saavuttiinkin sitten oma kotikautta tommoselle pientaloalueelle etsimään postilaatikkoa. Ja jäätä oli niin pirusti olisi pitänyt olla luistimet mukana, että olisi helpottanut vähän jakamista noihin postilaatikkoihin. Jees. Eipä tässä varmaan hirveästi nähtävää ole tässäkään, mutta tosiaan tää on testiksi tehty video, niin oppii käyttää näitä laitteita ja pääsee vähän katsoa, että mistä tää tämmönen peruspäivä yrittäjällä koostuu silloin, kun ei ole työmaalla. No niin, se oli sukses, sieltä löytyi, mutta taas joutuu tekemään hankintoja. Ei se ole muuta kuin rahan menoa tää yrittäminen. Ja samalla vähän energiaa. Nokko, saa sponsoroida, ei oo pakko. koska yrittäjällä on myös vapauksia,
niin silloin kun pitää tauon, niin voi esimerkiksi mennä Motonettiin. Ja miksei katteleen erilaisia rakennustarvikkeita, mitä voi sitten joskus hankkia, kun tulee isoksi ja saa paljon rahaa. Ja koska tämä meidän kaunis liikkuva mainostaulumme oli likainen, niin totta kai pitää suunnata pesulle. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa taas rahanmenoa. Se ei ole välttämättä paras ratkaisu yritystoiminnalle, että on pelkkiä menoja, mutta ei tuloja. Mutta sitä kohti mennään. Katsastukseen tällä kertaa, vaan käydään katsomassa minkälaista jälkeä tuli. Ja onhan se nyt jälleen taas aivan timanttista. Jos näette tämmösen auton ajelevan, joka kiiltää, no en sano mikä, mutta kiiltää, niin tulkaa nykäseen hihosta ja ihmetellään vaikka sitten jotain hommia, jos tarvii tehdä, tai ihan muuten vaan saat jutulla. Homma jatkuu. En kyllä yhtään tiedä, että onko totta, mutta tuntuu, että puhdas auto, se kulkee heti paljon lujempaa. Pistäkää kommentteihin, jos tiedätte, että onko sellainen totuusperä, että kun se paha pinta tulee tuohon noin, niin tekee se aerodynaamisemman. Mutta juman kautta, kun kulkee hienosti, ei auta. Ja taas voi hetkeksi pysähtyä haaveilemaan tulevista työmaista. Sitten kun päästään tuolta taas tavaraa hakemaan ja tekemään teille kylppärit ja lattiat ja katot ja ihan mitä tahansa, niin on se hieno päivä. Näihin kuviin ja näihin tunteihin. No hyvää päivää, herra hallituksen puheenjohtaja. Missä sitä oikein menee? Kotipihalla. Jaa, mulla on tässä mainosten jako kierros, jota voidaan samalla kuvaa tästä edemään video. Mitä tulee niin valossa kehitystä ohjelma? Tää! Käy kun pihassa kiinni on päällä, jotta tästä palvelee. Voidaan käydä jossain kohtaa. Sä Maria. Ja mä oon tässä niinku K-auto Kaupajärven pihassa ihailen tätä hienoa paikkaa. Kyllä. No mennäänkö siihen sun lähikuulle bensiksiltä? Eikö siinä ole se, kun mennään sinne Pirkkalan suuntaan? Onko siinä vielä pystyssä se? Mennään Suupalle päin. Niin. Mennään siihen, mä kruisaan siihen. Selvä, morjens. Kato!
missä olisi kahvit juotu ja ihan kuule joutui itse tarjoon. Ei ollut ilmaiset kahvit nääkään, mutta mä oon kuullut joskus jonkun sanovan, että mikään ei ole niin kallista kuin ilmanen, niin näin se varmaan on. Ja ei muuta kuin jatketaan mainosten jakoa. No niin, ja seuraavaksi saavuttiinkin sitten meidän nykyiselle varastolle kautta minun vanhempieni kotiin. Ollaan heidän tallinsa otettu käyttöön. Ja siinä on mun isän morjestin häntä, kysyi miten menee. Seuraavaksi pistämään kahvinkeitin päälle, eli saadaan sitten höpöteltyä ja juotua kahvia. Taas morjesta uudestaan siitä nopeet. Ja siitä kato, ja äiti tuli kotiin. Mitä menee, morjes. Joo, ja sitten me käytiin pienet neuvottelut tässä. Isä vähän jakoi hänen asiakastietoja, hän on vanha pihahuoltoalan yrittäjä, ja me vähän niin kuin jatketaan hänen touhujaan osittain, ja lisätään omat juttumme siihen. Tehdään nyt samaan syssyyn sitten tämmönen pieni varaston esittely. Ja siis mikään virallinen varastohan tämä ei meille vielä tässä kohtaa ole. Tosiaan alussa vaan tärkeä se, että pidetään ne kulut mahdollisimman pienenä ja tosiaan nyt ollaan pärjätty tällä. Pikkusen on levällään, mutta valot päälle. Kyllä on hieno valaista. Täällä on sahavalikoimamme. Kaikki on putsattu ja rasvattu. Työtä ne vähän odottais nekin. Ja tosiaan tämmönen projekti. Siitä pitäisi tulla jonkinnäköinen käsienpesuallas. En tiedä mitä siitä tulee, se on vähän tämmönen prototyyppimalli. Toivottavasti jot. Siinä on laatanleikkuu piste. Ja tosiaan, jos joku osaa sanoa jotain hyviä vinkkejä tämmöiseen rakentamiseen, niin saa ehdottomasti pistää. Tää on ihan täyttä harrastelua tällä hetkellä ja uuden opettelua. Itse suosittelen aina, jos yrittäjällä on ylimääräistä aikaa, niin kehitetään niitä taitoja. Aina on jotain, mitä ei osata, ja varsinkin tällä alalla on niin paljon kaiken näköistä, että ei voi kaikkea osata, ja kaikessa voi tulla aina paremmaksi. Kun tykkää tehdä, niin silloin se on helppo. Ei muuta kun alkaa tekemään. Tosiaan, tästä varmasti voi olla montaa mieltä, ja en tiedä, tuleeko tää koskaan käyttöön, tuskinpa. Mutta ainakin jotain opitaan taas siitäkin. Joo, se oli semmonen esittely tälle meidän tallille ja sotkunenhan se taas on. Pitäisi siivota. Nyt tänään ei jaksa, ollut vähän liian ehkä pitkä päivä. Enimmäkseen ajellen autoa, mutta näillä mennään. Kiitos. Hei, mä lähden vielä tekemään vähän tietokonehommia. Moro! No niin, nyt on päästy päivän juoksulta tänne kotio. Saatu mikki ladattua, niin tähän loppuun saadaan oikein äänikin kunnolla. Ja joo, tää oli päivä aloittelevan yrittäjän seurassa silloin, kun sillä ei ole mitään työtä virallista, mistä maksettaisiin. Eli päivä piti sisällään enemmän vaan rahan menoa ja
niin, ajelua ympäriinsä. Vähän käytiin varastolla kattoo, mikä siellä on kunto ja vähän tervehtimässä ihmisiä ja puhumassa tulevista urakoista, mitä olisi sitten mahdollista tuossa tulla. Ja joo, ei siinä mitään. Jos tämmöinen kiinnostaa, niin pistä kommenttia ja voidaan sitten tehdä vaikka jonkunnäköinen päivä siinä kohtaa, kun alkaa urakat juoksemaan, niin katsotaan minkälaisia hommia tehdään. Ja tosiaan kiitoksia ja kiinteistöavuksi kuittaa. Morjesta.